Tervehdys Tampereelta. Olen Reijo Vähälä. Entisenä korkeushyppääjänä ja EM-mitalistina minut tunnetaan. Useimmat hyppyni hyppäsin sinne kotinavetan takana olevaan purukasaan silloin joskus, eli reilut 60 vuotta sitten. Mutta tutuiksi tulivat myös enemmän julkiset paikat. Suomen ennätykseni hyppäsin ensin Turussa ja sitten Ateenassa. Ja maaottelupaikoista eksoottisimpia taisivat olla Reykjavik, Pariisi ja Lontoo. Ja Leningrad, silloin kun se vielä oli olemassa. Onnea ja menestystä Alajärven ankkureille ja alajärveläisille urheilijoille edelleenkin.